Kun suomalainen nuori lääkäri tai tutkija lähtee ulkomaille, on tärkeää asettaa riittävän selkeät tavoitteet ja pyrkiä niitä kohti, mutta myös oivaltaa se, että etenkin kun mennään erilaisiin kulttuureihin kuin Suomi ja monet teollisuusmaat, täytyy olla valmius muuttaa suuntaa, että on suunnitelma B, ehkäpä suunnitelma Ckin hyvin vahva kansainväliseen työhön lähtemiseen on se, että jo uransa alkuvaiheessa pyrkii keräämään hyvin erilaisia työ- ja kouluttautumiskokonaisuuksia. Monipuolisuus on valtia ja varmastikin työnantajat niin Suomessa kuin kansainvälisissä organisaatioissa arvostavat sitä kovasti.